kilpailujen avaukseen tulee toimintanaan keräämään kaupunkikuntien puheenjohtaja ja myös keräämään korotuksen puheenjohtaja Markku Liimatainen. Tai Suomessa varmaan pitkästä aikaa paras mahdollinen painostokorva koulu ja Ivystä ja Roskovista on saatu todella kovaa painonnostoja. Ja taas kerran minulla on ilo ja kunnia täällä Keravalla kerran koronaksen vieraana. Tänä aamuna lähdemme koto Kostakana puheenjohtajan ajamaan ja juuri kerkisimme. Финского рабочего спортивного союза поприветствовать жителей города Кирова, а также наших российских друзей с открытием этих соревнований. Я выражаю надежду, что соревнования пройдут очень успешно, будут действительно показаны очень хорошие результаты, и я думаю, что это послужит не только успешным проведением данных соревнований, но появится также начало наших очень хороших контактов в будущем. Как сказать о том, что у нас традиционно сложились и в прошлом очень хорошие спортивные контакты, которые проводились между Финским рабочим спортивным союзом и российским профспортом. Но на сей раз сейчас пришлось две команды, которые, в принципе, представляют собой перебежные сегодня через команду профспорта и Санкт-Петербург, и также команду России. Я считаю, что те друзья, которые присутствуют сейчас, они сделали очень много для проведения, успешного проведения таких контактов. И мы думаем, что наше сотрудничество будет тяжело ответить. Оно будет носить уже такой многоплановый характер. Будут присутствовать представители российского спорта, а также представители профсоюзного спорта. Конечно, мы проводили различные контакты, и один из людей, который это делал тоже, который наш большой друг. Приветствовать всех присутствующих и напомнить уважаемое публике о том, что наше соревнование это не просто соревнование высокого уровня, это высочайшего уровня, поскольку участники, особенно российские команды, представляют на сегодняшний день самые лучшие достижения, мировые достижения в области тяжелой атлетики соединенных. Еще раз большое спасибо всем присутствующим за то, что вы пришли посмотреть эти соревнования, и успехом всем участникам. Meidän seuraajan kumpaan suomalaisen painostavuuden reikä. Ja paljon onnea.
Пум. Tjuumasin sen napaa. Ei ollut, kun siellä oli yksi toinen suomalainen oli vika. Nyt kun me nauhoittajista puhutaan, niin kuuluu tänne naahan. Chemone. Good luck. Do it.
toka. Vanhan näköinen ikäiseksi. Thank you.
asia kuulutaan. Hän sanoo tämän Lokkonen, sen näyttäjän. Koordinaatio saattaa 20 kiloa, 120 kiloa, kuulee lankoon, kahdolla ja tämä kaksikymmentä työhoitaa, että lankoa tuohon ja kaikki kankoa tuohon turusta. Jussi vaan.
Sami Kokki. Ensimmäinen numero
Kato sen reittävistä. Apunainen.
Ja Reijonen jättää lemmauksen 1840 tankoon, kun 150 kiloa nostovuoro tulee. Ja Sisinen merkii Sisinen samassa sarjassa, kun Reijonen oli 100 kiloa. Myös nämä Stangiston 50-kiloa fibastupaajien Sergei Sisinen, kun kokeilmi vatkot, Fryken, Ikatovitsa, Savonen, Savonen valmistautuu. Ja mies Magnesium-laatikolla Sergei Sisinen ja tarkassa rautaa 150. Siis 152 ja puoli kiloa ja vastavuorossa Arto Savonen voimaan leisku. Hän on hallitseva Suomen mestari tätä vuoden tarkkaalla alempana ja myös varsinainen olympian kirjoissa. Viides on 13. Ja tankoon tulee 162 ja
2,5 miljoonaa, a koko Savonen toimimaan leisku, Reimasten Bonnosto, ja viestinnäs Tammiin soittisi, syskin saatu taas palkinnoin, niin vastuvaan, että koko Savonen uskoi tätä loimaa. Ne liivat taas syntyä. Sulla on helppoa, jos yrittää kuoraa. Kaikki venäläiset on vikana.
pattia. Paitsi joo, sehän ei ole vielä työntö. Ja sama paino edelleen Tannossa 180, Sinertti, toinen kerrovaus nostonsa. Joka tässä nyt ostetaan 80. Mä luulen, että on joku 30. Ihan varmaan menisi jostain 25. ainakin. Kesken kuvauksen ja ajan poistosta heille pysäviä. Juokset tää kaikki tyyppejä Thank you.
Ja tässä oli siis tämänkin paljon viimeinen tempaus. Super. Sitten tuonne on vantu tähti. Jätkä kuvaa koko ajan. Me ei se vaikka. Me on ehkä, ettei tää mitään aina. Eikä mitään. Jännitys tiivistyy. Tuleeko se ylös? Venni järjestä. Ja valmistautuu jälkeensä. Savonen valmistautui. Mies on Stammisto, Savonen valmistautui.
Katowice, Savonlinna, Joensuu 175
190. Ei yhtään säästele tänä aamuna. Viesna Stangistolki, Viinosta Pjätkiläkana, Kasvipaajista Tsenko, Sitä pitää aina muistuttaa, että se musta kuvaa näin neuvottelut. Kaikkea muuta se kuvaa mut jostain. No niin keivät sitä, ei tule tippukkaa sen. Tulee joka kuvaa. Kuvaa väärtepäin. Ja sama paino edelleen tangossa, 195 kiloa on täällä. Sitten kun tiputtaa, niin pääsee nyt takaa. Vielä työntänyt. Vähän kova jätkä. Tangossa rautaa 207 kiloa paino, 207,5. Onko tässä pika? Ei. Mitä hölskytälle ei taavuksi olisiko? Tää on Zezevesi. Joo, no, se on se taas pikku. Se.
Ja hyvät korvaajat, juoksi viesti missä? Suomalaiset pelaa omaa pussia. Ja snaatsit viesti missä? Siis nostoa ei hyväksytty. Ja sama. Paino ilmeisesti säilytään saattekin. Sama paino edelleen 207,5 kiloa. Ja nosto voidun Statsenko. Viesna Stankin seesti itsemästä Latinoin. Viisi vastaan paino Statsenko. Kuulimuun Petin Patrik Statsken. 3 minuuttia kuulimuun ikään. Noniin. Nyt se näyttää. Tuumaan sen mahaan. Mäkin tuumaan. Kun ei tää tuumaan niin lähellä. Hän on Jenkeri Sikko, 190 oli tempaus ja 200 kiloa. Mä saisin toi joskus maasta, niin mä olisin vähän häpi. Thank you.
Ei onnistunut tänään nostokysymyksessä. Nyt menee kyllä voittosarjassa 110 kiloa, erittäin tiukalle tässä vaiheessa. Mikko johtaa, hänellä on 400 yhteistulos. Tsemerkillä on 390 kiloa, mutta Tsemerkillä on 2 työntönostoa jäljellä. Sitten on tosi kevyempi Tsemerkki. Ja 220 on Sykkolla myöskin kolmas nostonsa. Tsemerkki jää korottamaan Sykkon tulosta. Tässä vaiheessa Tsemerkki on ilmoittanut 225. Myös nastannisesti saatiin kilogrammat ipastupaille Jenkeeni Sykkon univo. Tretti ipastelmiin katsottu. Yhtä on skeli. Tulee Arto Savonen siinä sarjassa 357,5. Neljänneksi Marko Joensuu 310 kiloa yhteistuloksella. Sarjassa 110 kiloa Stasenkon voittotulos on 365. Sarjassa 100 kiloa Sisijevillä 370. Mika Reijon kakkoin 320. Ja sarjassa yli 110 kiloa tilanne on siis edelleen voiton osalta epäselvä. Sitkolla erittäin tärkeä nosto 220 kiloa. Tässä vaiheessa johtaa 400 kiloa kokonaisuudella. Sitten Sipko on vaatimaisesta vierasta. Juha! 28 vuotta ja 10 vuotta huomattuja tulee takaa. Ja hän on Sipko lähtenyt kannassa vastusta 280 kiloa. Jos on tämmöisesti vaatimaisesti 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 Sipko. Niin, sille vaan reilu. Kelle toi menee? Juha. Maailman ennätys paljon, kun on maailman ennätys. Ja puolikilla on yksi merkki, joka voi tavoittaa koskaan, että tähän rauhaa
Maxi Agapitov, Venäjän Maxi Agapitov, Rassia, yhteistulos 395 kiloa. Я не знаю, где я.
Ja tuloksena kuulemma on. Tässä on siis perustasarjallisuus 110 kiloa palkintoja. Ja tämä voittaja, se merkki tuolla. Ja tämä on tässä on toinen. Alkuun sitten. Yhteen tuossa 110 kiloa palkintoja. Tämä on päästänyt sen merkin kanssa. Se merkki voitti Sitko Kakkonen. Kolmas treeni miestä. Arto Savonen toimimaan Vesku. Arto Savonen suorata voimaa. Yhteen Savonen 3,57,5 kiloa. Tristaa. Neljästässä sarjassa oli Marko Leksuun 140 ja 310 kiloa. Kiitos, spasiba. Sitten palkintoja toi, kuinka on vielä olen päättynyt. Kisojen parhaan nostajan. Tästä nyt vielä lahjoittaa Suomen parhaan, otetaan tänään ensin tässä käsiteltäväksi. Lehtopankin varajohtaja Leonin Borisov luovuttaa suomalaisten parhaalle ja hän on sarjan 75 kilon voittaja Porin kumppikarhujen Jouni Krelman. Jouni Krelman olen tarjoin tänne palkinnoille ja kantarjoille ja palkinnoille ja kantarjoille. Hän on vielä Lehtopankin varajohtaja Borisov. Tämä oli tämä se kilpailussa Suomen parhaanostajana Jouni Krelman sarja 75 kilon voittaja tasa 300 kilon yhteistuloksella. Ja sitten sinkkilaitaulukon mukaan kilpailijan paras nostaja. Hän on sarja 90 kilon voittaja Maxi Agapito sillä pisteellä 132,5 kiloa. Sami Stutsi-Tanniski tietyssä renovaania, Maxi Agapito Rassia, Kirkunilas, Atski, Sinkki.